ja tervetuloa tänne vuoden 2013 Filkkaristudion puolelle. Kyseessä on siis 43. Tampereen elokuvajuhlat ja me olemme täällä raportoimassa aiheesta. Tässä vieressäni on ihastuttava Vappu Raappana. Ja tämä salskailmestys tässä on Juho Aittanen. Me tulemme käsittelemään monenlaisia mielenkiintoisia aiheita täältä filkkareilta ja studioon saapuu muun muassa tässä lähetyksessä ohjaaja ja käsikirjoittaja Jenni Toivoniemi sekä animaattori Darren Walsh. Mutta ennen kuin lähdetään näiden vieraittemme pariin, niin pääsemme ohjelmamme vakio-osuuteen eli Miksi nurkkaan, jossa Teemu Mäkinen tällä kertaa neuvoo meitä kissavideoiden tekemisen pariin. Tervetuloa Niksinurkan pariin. Tänään meillä on aiheena internetissä kulovalkean tavoin leviävät kissavideot. Jokaisella nykyään tuntuu olevan video omasta mirristänsä tai naapurin sellaisesta. Tänään me aiomme tehdä oman kissavideon. Ja siihen tarvitset vain kissan! Miu, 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 miu. Ja sen vanhan tutun kameran, jolla tykkäät kuvailla muutenkin paljon. Siitä sitten laitetaan kissa kaunista, hienoa tausta vasten ja lähdetään seikkailemaan. Ole hyvä. Minä menen esittämään oman kissavideoni filkkareille. Tule mukaani. Moro! Ja siinä siis vakiohupailuttajamme Teemu Mäkinen esitteli pikkasen kissavideon tekemisestä. Aivan hetken kuluttua studioon astelee käsikirjoittaja ja ohjaaja Jenni Toivoniemi, mutta sitä ennen mennään vilkaisemaan, että mitä eräälle toiselle ohjaajalle kuuluu. Kyseessä on filkkareilla ensiohjauksellaan päässyt Mikaela Välipakka ja siitä häntä kävi haastattelemassa Vappu Raappana. Mä oon Mikaela Välipakka ja olen 19-vuotias ja asun täällä Tampereella ja käyn Tammerkosken lukiota. Sä olit tehnyt Take Away-nimisen lyhyt elokuvan tässä näin ja lähettänyt sen tuonne filkkareille. Joo. Ja se pääsi FinHits-näytökseen. Kerro vähän siitä leffasta, mistä se ajatus lähti. Se on siis runovideo ja se ajatus oli ihan vaan se, että kun mä viime vuonna lähetin Tampere Film Festivalille elokuvan, ajattelin, että mä näytän maailmalle, että mihin mä oikein pystyn. Lähdin siis ihan yksin tekemään tätä projektia. Mä aloin kuvaamaan tammikuussa ja lopettelin toukokuussa. Mä alun perin tein tämän itsestä tuonne Zebra Awards, semmoiseen runovideokilpailuun, joka oli tuolla Saksassa. Sinne se ei päässyt, mutta sitten se pääsi tänne Tampere Film Festivalille. Se kuvaustilanne on yleensä mulla aina semmoinen, että mä en itse asiassa tiedä, mitä mä menen kuvaamaan. Eli niin kun inspiroidun mun näyttelijöistä ja näyttelijät inspiroituu musta. Ja me, niin kun siinä se syntyy sitten se kohtaus. Mulla on aina jotain, niin kun, ehkä rekvisiittaa mukana tai joku idea, mitä mä haluan tehdä, ettei kuitenkaan ihan niin kun vaan lähetä jotain ihan randomia kuvaamaan. Mistä tää kaikki tekeminen on sulla lähtenyt? No siis iskällä on ollut semmoinen jättikokoinen videokamera joskus. Ja me kuvattiin sillä paljon, tai niinku, että isä kuvasi ja me leikittiin barbeilla ja tehtiin semmosia pieniä esityksiä. Me ostettiin pokkarikamera, niin aloin sillä kuvaamaan kaiken näköistä jännää. Me myös dupattiin paljon kavereiden kanssa ja tehtiin siis ihan kaiken näköistä. 2009 alkoi sitten ehkä semmoinen oikea tekeminen, eli tehtiin ystäväni kanssa semmoinen video semmoiseen kilpailuun kuin Mun Tampere mediakilpailu, joka oli semmoinen, että se koski nuorten oikeuksista. Ja me voitettiin se ja siitä on niinku vaan lähtenyt kaikki tämä, että on osallistuttu niinku kaiken näköisiä. Ja sitten mä oon alkanut myös tekemään yksinkin kaikkea, kun on niinku välineet ja kaikki. Mitäs sitten lukion jälkeen, minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia? Varmaan on toi Helsinki semmoinen paikka, minne mä haluaisin, ainakin Kuvataideakatemia on semmoinen yksi, minne mä ainakin haluaisin. Onko muita paikkoja mietitty, mihin lähtisi hakemaan? Varmaan Taikkiin tai ainakin tänne. On aika paljon niinku niitä väyliä, mitä voi kulkea kohti sitä, mitä aina haluan tehdä.
Siinä siis elokuvansa tänne filkkareille esikoisohjaajana saanut Mikaela Välipakka. Mutta nyt siirrytään täällä filkkaristudiolla eteenpäin ja ensimmäisen studiovieraaseemme. Kyllä, ja meidän ensimmäinen studiovieraamme tänään on käsikirjoittaja ja ohjaaja Jenni Toivoniemi, jonka Treffit lyhyt elokuva on kilpailemassa sekä kotimaisessa että ulkomaisessa lyhyt elokuvasarjassa täällä Tampere Filmfestivaaleilla. Ja tämä kyseinen Treffit elokuva on myös voittanut Sundance-festivaaleilla parhaan ulkomaisen lyhyt elokuvasarjan. Tervetuloa studioon siis Jenni Toivoniemi. Terve, terve. Mukava saada sut tänne paikalle. Kiitoksia. No, sä oot täällä filkkarella etenkin tämän Treffit-elokuvan puolesta. Kertoisitko, että mistä Treffit oikeastaan kertoo? No, se kertoo teini-ikäisestä pojasta, joka joutuu isännöimään treffejä perheen kullikissalle ja vaivannuttavista hetkistä sen parissa. Mistä tuommoisen elokuvan käsikirjoittaminen ja tekeminen on oikeastaan lähtenyt? Mistä se idea on syntynyt siihen? No, mä olin muutama vuosi sitten kävin tuolla kissanäyttelyssä ja sit siellä oli semmoinen hyvin vaivaantunut nuori poika, joka oli jotenkin hirveän vaivaannuttavassa iässä. Hän oli siellä tosi hyvin maskuliinisen kollikissan kanssa, joka oli saanut paljon jälkeläisiä ja tämä minua kovasti mielikuvitusta kutkutteli, että miten nämä tilanteet oikein tapahtuu. No, mitä sitten, kun sä olet ollut tässä leffassa sekä käsikirjoittajana että ohjaajana, niin millainen se työprosessi oli, kun kuitenkin ajatellaan, että teksti saattaa elää kuvausten aikana, niin millä lailla koit sen molemmissa tehtävissä toimimisen? No, sehän on, kun mä oon alkuperäiseltä taustaltani käsikirjoittaja, niin tähän on siis suurta luksusta, että kontrolli on täysin itsellä, että ei se siellä oikeastaan siellä kuvauksissa enää hirveästi muuttunut, että näyttelijät toi siihen oman niin kuin juttunsa, mutta ajattelutyö tapahtui varsinaisesti ennen kuvauksia. No, entäs sitten tuosta, kun todellakin löysit tämän elokuvan aiheen ihan elävästä elämästä, niin käsikirjoittajana, niin näinkö se sitten yleensä toimii, että se vaan tulee kävelee vastaan tämä idea? No joo, kyllä se vähän silleen on, että se pitää olla jotain todellista, joka niin kuin sitten jää vaivaamaan, että yleensä ne aiheet, jotka niihin sitten tavalla tai toisella alkaa törmäämään sitten uudelleen, niin sitten ne pakottaa tulla tehdyiksi. Joo. Mitenkä kun ajatellaan, että tämä on tämmöinen humoristinen tämä teos ollut, niin kuinka paljon tässä käsikirjoituksessa ollutta humoria sitten saatiin välittymään tähän varsinaiseen valkokangasversioon, että tuliko uusia juttuja mukaan ja säilyykö se huumoriarvo siellä, mikä siellä käsikirjoituksessa oli, niin valmiiseen versioon? No, näyttelijähän sen tekee sitten, että kyllähän se kyllä se ainakin mua vieläkin naurattaa se näyttelijöiden työ siinä, että oli se käsikirjoituksessa, mutta ei se ilman näyttelijöitä olisi mitään tietenkään. Aivan. No, onko tuommoisessa, kun tekee kuitenkin tämmöistä huumorin pohjaavaa lyhyt elokuvaa, niin onko se sitten oikeasti semmoinen sille jaksaa vielä nauraa tässäkin kohtaa? Jaksaako se oma juttu naurattaa ihan loppuun saakka? Niin, no nyt mä oon nyt aika monta kertaa, että no, niin, kyllä mä nauran muomille vitseille. Minkä sitten, jos ajatellaan lyhyt elokuvia yleensä ja lyhyt elokuvan tekemistä, niin mikä sua itseäsi viehättää lyhyt elokuvan muodossa? No, se mikä siinä on tietysti niin loistavaa, se, että se ei vaadi yhtä pitkää niin kuin prosessia taakseen, kun pitkä elokuva työstäminen kestää vuosia siitä ideasta, niin tämän niin kuin ensimmäisen, toki idean olin saanut kauan sitten, mutta ensimmäisen käsikirjoitusversion kirjoitin joulukuussa ja helmikuussa oltiin jo kuvattu, niin se on se luksus ainakin tekijälle siinä. No, tuntuuko sitten siltä, että tavallaan lyhäri on muotona tämmöinen paljon henkilökohtaisempi ja omempi juttu kuin esimerkiksi pitkä elokuva saattaisi olla? No, siis toivon mukaan ei. Siis niin kuin voi olla niin, mutta siis kyllä mä ainakin itse halusin tehdä pelkästään sellaisia elokuvia, jotka tuntuu omalta. Pitkä elokuvan tekeminen jostain muusta aiheesta olisi kyllä hirveän masentavaa. Joo, mitäs sitten, jos ajatellaan kuitenkin niin kuin jotenkin lyhyt elokuvaa, kun paino on sanalla lyhyt, niin tuntuuko vaikealta saada semmoisen lyhyen aikaan niin kuin kokonainen tarina rakennettua, vai tuleeko se vaan niin kuin jotenkin automaattisesti sieltä, että sen saa sovitettua? No, ei se ole automaattisesti mikään. Kyllä se niin kuin
on se sellaista haikurunouden tekemistä, että se vaatii miettimistä, että se on niin ekonominen muoto. Kannattaako Suomessa tehdä lyhyitä elokuvia sun mielestä? No taloudellisesti ei ainakaan kannata, se on pelkästään vie rahaa, mutta kai niitä kannattaa tehdä, se on hieno taidemuoto. Tehkää niitä. Katsotaan, yritetään jossain vaiheessa kovasti. Mitä sitten, kun olet kiertänyt tämän Treffien kanssa nyt muutamiakin festivaaleja, niin mitä mieltä olet niin kuin suomalaisesta lyhytelokuvaskenestä ja verratessa sitä niin kuin maailman? No sen on ainakin huomannut, että onhan meillä kaikesta huolimatta niin kuin hyviä resursseja ja niin kuin verrattuna elokuvia tehdään hirveät määrät, mutta vähän pienemmällä budjetilla, että meillä on vielä Suomessa mahdollisuuksia tehdä sitä ammattimaisesti myös, niin se on hienoa kyllä. No, onko sitten esimerkiksi aloitteleville lyhytelokuvaa suunnitteleville henkilöille, niin onko tällä hetkellä mitään vinkkejä, että mitenkä siihen suomalaiseen skeneesi kannattaa iskeytyä? No, mä sanoisin, että yrittää tehdä elokuvia sellaisista aiheista, mikä todella puhuttelee. Se on pitkä tie lyhytelokuvankin kanssa tekeminen ja se koko levitystyö ja kaikki muu, niin tehkää vaan sellaista, mitä te oikeasti haluatte tehdä, niin kyllä se sitä kautta tulee, eikä minkään uralaskelmoinnin kautta. Aivan. Kiitoksia tästä haastattelusta. Ja Treffit-elokuvaa voi todella siis nähdä kansainvälisen kilpailun kakkossarjassa perjantaina kello 10 Plevnassa ja kotimaisessa kilpailussa kymppisarjassa perjantaina kello 14 ja lauantai kello 16 myöskin Plevnan eri saleissa. Ja kiitoksia tuolla minunkin puolesta. Kiitoksia. Sitten seuraavan osion pariin. Me menemme vielä tässä lähetyksessä toiseen haastatteluun Darren Walshin kanssa, mutta nyt päivittäisiä harjoitteita elokuvaopiskelijalta Mika Laurilalta. Tein yleensä 100 klappia ennen kuin lähden treenaamaan. Mä oon lukenut monesta nettifoorumista, se on tosi tärkeä juttu, että on klikki kunnossa. Oi, mä oon Peti. Joo, mä ostin tällaisen Glidecamin HD. Et nyt pitäisi tulla aika paljon HD-kuvaa. Kuva on mun mielestä ainakin aika tärkeä osa elokuvaa. Ja vielä se, että se on liikkeessä, koska on se elokuva kuitenkin. Elo. Että elää paljon eloa. Niin mä oonkin mikki näkyy. Hei, ihan oikeesti. Mä en pysty yhtään keskittymään tämän jätkinkaan. Luen kanssa aika paljon, en pelkästään netistä juttuja, ihan lehtiä kanssa. Ja täällä aika monet on sanonut, että hyväksi kuvaajaksi ei tule muuta kuin treenaamalla tosi paljon. Monet on lopettanut, kun ei vaan jaksa enää, että niin kuin ottaa käsille niin paljon, niin sen takia mekin tää osaa mukaan aina aamusi vähän pallotellaan. Mut siis enää niin kuin vaan tuu tänne vaan niin kuin pomppimaan edes takaisin. Et kyllä niin kuin aina kaikissa harjoituksissa pitää olla joku pointti. Ja vaikka elokuva onkin taidetta, et ei voi vaan niin kuin nysväällä sinne tänne. Tää on yksi ajo, mistä mä oon tosi ylpeä, että pariskunta, tulis joku romanttinen leffa tai joku tulis jostain raflasta ja sit lähettäis pakittaa, mut ei tekis sit sellaista liian lässyä, että vähän niinku Hitchcockia, ehkä Eisenstein tyyppinen semmonen. Ei ehkä Kubrickia, se olisi ehkä vähän liian outo. Mun tulevaisuuden suunnitelmat, no kyllä mä oon aika luottavainen, että mä just laitoin tonne Digivideo-foorumeille viestiä, nyt ois tekijä tarjolla. Joo, Petri. Samu, mä oon täällä. Sellaisia päivittäisiä harjoitteita tekee siis Mika Laurila valmistautuessansa elokuva-alalla työskentelyyn. Seuraavaksi mennäänkin meidän jo tuttuun osioomme eli Niksi-nurkkaan. Ja Niksi-nurkassa Teemu Mäkinen on tällä kertaa animaation tekemisen parissa. Pääsemme näkemään, millaisen animaation Teemu tekee. Tervetuloa Niksi-nurkan pariin ja tänään me aiomme tehdä animaation. Tämän hankalalta vaikuttavan taiteen lajin tekeminen on kuitenkin hyvin yksinkertaista. Et tarvitse minkään näköisiä monimutkaisia tietokoneohjelmia, saatika sitten Picasson vertaisia piirustustaitoja. Ainoa mitä tarvitset, tai itse asiassa niitäkin on 3 asiaa, mutta hyvin yksinkertaisia ovat nimittäin muovailuvahaa, taustan, missä animaatiohahmosi näyttelevät menemään. Ja tietenkin taltioidaksesi tämän mahtavan epoksen tarvitset kännykkäkameran. Haloo, otin kuvan.
Ei voi soittaa, mutta se toimii kamerana. Noin. Ja sitten vain kuvailemaan. Siitä niin. Tuossa se on. Nämä ovat näitä pitkiä ihmisiä ja tämän tarinan nimi on Pitkät ihmiset ja köyryselkä rannalla. Noin, laitamme sen tuohon. Ei se pysy pystyssä. Hieman käynyt iloliemi mielessä ja muuallakin. Kuitenkin. Alamme kuvaamaan. Hiljaisuus pyydän. Selvä. Okei. No niin. Tunnetta. Minä menen filkkareille. Minä menen kotiin. Minä menen filkkareille. Kiitoksia teille. Moro! Ja siinä siis nähtiin vakiokasvoamme Teemu Mäkistä. Ja hänen niksinurkastaan päästään katselemaan edespäinkin vähän lisää. Mutta mennäänpä ihan toisiin aiheisiin. Nimittäin seuraavaksi suunnataan katsomaan, että minkälainen on oikean elokuvan kuvaukset. Vappu hyppäsi kelkkaan, kun Tampereen Näsin linnassa lähdettiin kuvaamaan tanssivideota. No niin, tervetuloa. Ollaan täällä Tampereella Näsinlinnan ulkopuolella. Ja tuolla sisällä tapahtuu tällä hetkellä projektin kuvaukset Tampereen taito- ja viestinnän oppilaitoksen opiskelijoiden toimesta. Ja nyt ollaan sitten seuraavaksi menossa katsomaan, että mitä siellä saadaan aikaan. Joo, eli meillä on menossa tällainen tanssivideo tähän paikalliselle tanssiryhmälle, johon kuuluu viisi poikaa. Niin tähän tällainen vähän erikoinen tanssivideosysteemi tehtiin vuosi sitten ja vastaavanlainen, mutta pikkusen pienemmälle porukalle. Ja se kuvattiin tuolla Tampereen tulitikkutehtaassa. Niin oikeastaan siitä projektista jäi sellaiset hyvät kuvat kaikille ja se oli tosi hauska tehdä, niin ajateltiin, että tehdään uudestaan, mutta sitten haluttiin tämmöinen vähän erilainen lokaatio tällä kertaa. Joo, minkä tyyppinen lopputulos on odotuksissa tästä projektista? Toivotaan, että olisi mielenkiintoinen myös kuvallisesti, että tanssi tulisi hyvin esiin ja meillä on tällainen valo-idea tässä, että käytetään paljon erilaisia praktivaloja, niin toivottavasti se onnistuu. Siihen ollaan käytetty paljon aikaa ja vaivaa, että tehdään vähän erilainen, ei valaista ihan perinteisesti tätä. Puhetta on ollut tästä projektista varmaan siitä viime talven edellisestä lähtien, tehdään varmaan vielä toinen, mutta varmaan aktiivisesti ollaan jostain alkusyksy. Lokaatio me varattiin joulukuussa ja sen jälkeen ruvettiin tekemään tätä biisiä ja varmistettiin noin tanssijat, että ehkä se joulukuun alku on ollut semmoinen niinku kunnon potku tähän projektiin. Et aika nopeasti, kun nyt on kuitenkin helmikuun alku, niin silleen kahdessa kuukaudessa. Miten sitten, kun kouluaikana kuitenkin tehdään niin monenlaisia erilaisia projekteja, niin kuin lyhytelokuvista alkaen ja tämmöisiä, sitten tämmöisiä vähän erityyppisiäkin, niin miten olette kokenut, että onko ne hyödyllisiä tai että millaisia asioita oppii? Mun mielestä niin kuin jokainen projekti on hyödyllinen. Joo. Eniten näistä projekteista oppii. Ja tässä esimerkiksi mulle uusi juttu on ollut, että nämä tanssijat improvisoi, eli ei ole mitään valmista pohjaa tavallaan, mihin niitä kuvia rupeaa suunnittelee. Et sit vähän pitää niinku tilanteen mukaankin, että mitä sieltä tulee sieltä tanssijalta, niin vähän taas reagoida paikan päällä, että miten mä reagoin niinku seuraavalla kuvalla tähän. Noin on ollut erityisen mukavia oppimisprojekteja nämä tanssivideot sen takia, että meillä on niin tavallaan vapaat kädet kuvallisesti, että ei ole sitä tarinaa, mihin täytyy sitoa se kuvakerronta. Ollut vähän silleen saanut miettiä tarkemmin, että mitä haluaa oikeasti tehdä. Siinä siis käytiin vierailemassa Tampereen ammattikorkeakoulun elokuvalinjalaisten kuvauksissa Näsinlinnalla. Mutta nyt jatketaan eteenpäin ohjelmassa. Kyllä, meillä on tulossa paikalle seuraava studiovieras ja hän on yksi näistä kansainvälisistä vieraista. Hän on Darren Walsh ja hän on brittiläinen stop motion animaatiotekijä. Ja hän on tehnyt uransa muun muassa lyhytelokuvien ja mainoselokuvien parissa ja on myös käsikirjoittanut ja ohjannut Angry Kid-nimistä sarjaa, jossa hän myös itse näyttelee nimikkoroolia. Tervetuloa, welcome Darren Walsh!
Welcome. Pleased to have you with us. Welcome. So, Darren, you have been doing animation for a great many years and have a lot of short animations and stop motion under your belt. Would it be nice to know, what was the first inspiration to start making animation? I suppose, I mean, I've been doing animation for about 20 years now, so it's obviously what I wanted to do. And I think what led me to do it was probably this idea that with animation you can pretty much throw anything at it. At art school, I didn't know whether I wanted to do drawing, sculpting, model making. With animation, you can do all of it, so you can keep all of those skills going. So I think that's probably what sort of drew me towards it. Have you had in your mind the chance to do everything you wanted to do with animation, or? No. No, I hope there's a whole lot more to do that I don't even know about yet. It's kind of an exploratory process. I think it has to be to keep it interesting, definitely. As a form of storytelling, what fascinates you most about animation? Well, the obvious thing would have to be that it's you can do anything, so there are no limits. I mean, these days with special effects, there are no limits anyway. You can do live action. But somehow with animation, there's this extra sort of level of fantasy that's acceptable, almost expected. It encourages crazy thinking. So I think that's probably what's good narratively about animation. What in your mind is then the best story to be told in animation? Is it something fantastic like you just described, or? No, personally, I think the more sort of unspectacular stories are the funniest ones, because they're the ones you least expect to see in animation, and it's always slightly disarming if you see something that's quite normal, but something weird about it, probably because it's been animated. So. When you started learning animation, what were the first things you started doing, and what were the obstacles you came up with? Well, the course that I did a degree in the UK in animation, but it was a very fine art led course, which means they didn't have any technical tuition. You had to find out for yourself. It was always an experiment. So I think the problems were just finding out what you can do and technically how to get it onto film. You have been doing animations for 20 years and more. That's right. In 20 years, and you spoke about digital post-production and everything, how has that changed the scene of making animations? It's changed it a lot, because so much more is possible, and you can also do it a lot quicker. When I started, nobody had computers, nobody could really afford them, and even when you did have them, they couldn't really do much for you. So you did everything in camera, and you committed to a plan before you started. Now, you don't have to commit to a plan so much. You can try things out, you can come back, and you can change, most importantly. Whereas with stop motion animation, once you've shot it, you can't change it. And if it doesn't work, you've got to go and do it again. And that'd be another 3 weeks of your life, at least, probably. Well, would you think that someone starting now doing the same stuff you have done would have an easier time with it because of this technology? No, because it's become more accessible, there are more people doing it, it's more competitive, and there's more talent out there than ever before. It's ballooned, it's got massive. Yeah. So, no. Okay, you have the retrospective here in Tampere Film Festival. That's right. Yeah. What kind of work have you picked for the retrospective and why? Well, I've picked mainly commercials, which is a weird thing to do for a film festival. It's like a one-hour commercial break. But I've picked them to illustrate why they're good for animation. They're good for animators. They're a great training ground. They're a great way of experimenting. And it's a very good test to how well, you can entertain people by doing possibly the most boring chore, such as selling soap powder or... what is, in your mind, the greatest thing you have been able to slip into a commercial animation? Most surprising one, maybe? I don't know, because we always try. It's very difficult to slip anything into a commercial because you have so many people watching it. And the only time I ever did, we lost the account, and that was one of the films that's in the screening is a Duracell advert that we slipped the bunnies into a sauna at the end, and
the advert never went out. It was too weird. Well, that would have probably gone all right in Finland. Yeah, yeah. Maybe it got shown in Finland, I don't know. Based on your experiences doing animation, do you have anything, any kind of tips or advice for someone who would want to start a career in doing animation? Yeah, it's really simple, and that's to completely focus on what you want to do. Don't look at what other people are doing. Don't try and copy what other people are doing. Because the thing about animation, you can put your absolute self on screen. And if you do it with integrity, it'll show and you'll shine. Well, thank you greatly, Darren Walsh, for being here. And we're going to continue on with our program now. Okay. Yes. Thank you. So let's go over here. Aivan, ja Darrenin retrospektiiviä pääsee siis näkemään lauantaina Plevna kuutosessa kello 18. Seuraavaksi mennään sitten ihan muihin asioihin kerta kaikkiansa. Nimittäin tamperelainen Flow Crew-niminen tanssiryhmä on tehnyt tanssiteoksen Tulitikkutehtaalla, ja me pääsemme näkemään, minkä näköistä jälkeä siellä saatiin aikaan. Siinä siis nähtiin vähän taidon näytteitä tamperelaiselta Flow Crew-tanssiryhmällä. Ja näihin säveliin onkin sitten hyvä päättää tämänkertainen Filkkari-studiolähetys. Älkää olko huolissaan, rakkaat katsojat. Meillä on tässä tulossa vielä toinen Filkkari-studiolähetys, jossa on paikalla myös jännittäviä vieraita ja mielenkiintoisia pätkiä ja ehdottomasti lisää Niksinurkkaa, joka on jo kohta kulttimaineen saavuttanut. Tässä ihastuttavan seuralaiseni tälle lähetykselle Vappu Raappana. Ja tämä Salske nuorimies on edelleen Juho Aittanen. Ja tämä oli Filkkari-studio. Kiitos. Morjesta. Moi moi. Otatko? Kiitos. Otatko?